Nyt sit saatana. Hyvä. Anna nyt vittu lisää. Toi on hyvä spinni. Come on. Bad one. Check this spin. Tadam! Miten olisi, jos kuuluisi vielä vähän tommonen niinku... Come on. Now wild! Vittu taas ollut muuta aika paljon isompi voitto, ellei toi yksi vitun vauriokoira olisi tuolta kirjoittanut chattiin, a.k.a. Mörri. Yli 1000x! Over 1000x! 1185x.